Oi. Mä menisin kävellä liian pitkälle. Katsokaa miten mun nukkejoukkueen käy. Mennään kato Hall of Origin. Tää on aina semmonen. Mä oon toivonut aina, että mä pystyisin nauhoittamaan tämän versuksen teille. Ja nyt mä nauhoitan teille tämän versuksen. Nyt mä tietysti häviin. Tai siis mä en edes osaa pelaa. Eikä mun tarvii edes pelaa, mutta... Chronospace Breach. 53 tason Illuana. No niin, katsotaan miten käy. Start Adventure. Katsotaan mihin mun naama pitäis laittaa. Sanne ylös. Ihan sikajännittävää. Mä oon tossa vasemman puolella. Mä oon tosi kovana tossa vasemman puolella. Mähän on 53 tason muhertaja ja mä en muistaakseni on 53 tason muhertaja. Kato, mehän on kuin annihiloidaan. Eihän tässä mitään järkeä, kuinka pahasti me annihiloitiin. Mä en ole kato tottunut voittamaan. Okei. No mä haluan näyttää teille joko niinku tiukemman tai sitten häviön, joten kokeillaan 51 tason raamen. Silloin tuoneella, se on ihan hyvä hiiveri. Katos. No niin, nyt katsotaan siltä, että me ei ehkä pystytä annihiloimaan näitä master levelin kärkikkuista niin helposti. Mä en katoa saa pelaa tätä, niin mä käyn tuolla autosuhtiin. Kato taas, kun me muskataan. Me annihiloidaan noi tyypit. Eihän niistä ole mihinkään. Niiden pitäisi saada se lohikäärmetyyppi. Lohikäärmetyyppi, niin sit oltais niinku meininkäs. No niin, okei, sekin meni paskaksi. Sitten seuraava tiimi. Ei helvetti. Mä en ole tottunut, kato. Mä oon semmonen jäbä, että mä en ole tottunut voittaa. Okei, vedetään seuraava tiimi. No, nytkään en tiedä. Katsotaan. Kuinka monta tiimiä me pystytään vetämään paskaksi ennen kuin rupeen aloittaa. No niin. Vai vedetään tänne kaikki vaikeimman tason tyypit paskaksi. Tosi mä mitään. Nyt asetelma ja mun naama on tuuleen ja kaikkeen. Voisi yhä sanoa paikkaa, että screen recorderi on aina pistettiin nekin paskakkeen. Kun mulla on ollut tosi tiukkoja läheltä pilitilanteita, niin ne mä oisin halunnut nauhoittaa. Niistä tekee mieli aina hurrata, kun mä teen comebackin jostain, että mulla on yksi äijä jäljellä. Niin semmosen mä oisin halunnut näyttää teille. Onks tossa vieläkään Ellaa? Afallen siellä ainakin on. Pelas vielä kerran. No, ei oo vieläkään. No okei. Okay. En mä taju. Yleensä kun nää tappelut, kun mä en nauhoita, niin silloin mä otan tunkkuun tulee niitä läheltä piti tilanteita, mitkä olis todella intensi ja hieno ilmoitus. Näissä ei oo mitään järkeä, kun noin vaan tuupertuu mun mahtini edessä. Niin ei oo niitä mitään järkeä. Tai niinku videollisesti siinä ei mitään järkeä. Se ei tarjoa viitearvoa teille, arvon katsoja. Nyt meni pahasiksi toikin joukkue. Afalleen, eli toi tyyny, mikä tossa keskellä, niin se on sama kuin mulla. Niin se on kyllä hyvin resilient, se kestää paljon punishmenttia. Niin se on siinä mielessä sankarihahmo, mutta musta tuntuu, että se ei auta, koska mulla on yksi parhaimmista maateista toi delfiinillä ratkaista ja tuolla vasemmalla. Niin musta tuntuu, että nääkin joutuu vaan tuupertumaan mun mahtini edessä. Ikävä juttu, mutta näin saattaa käydä. Näin vaan saattoi käydä, että se oli vaan sullekin sitten. Ei vittu. Tunkkuun vetämistä vaan. Onks mulle näes avaimia mennä PvP tän jälkeen? Mitä PvP:tä se on, kun mä en osais pelaa? Vähän haupea. Aivan paras. Okei, tosi siisti. Ei oo, okei. Okay. Mun täytyy yrittää joskus uudelleen tehdä lisää mätkäkontenttia. Nyt siellä olisi ollut vastuksena toi Ella, tommonen puna-oranssitukkanen tuolla level 52 alla ton vihreän hiuksen vieressä, niin se olisi voinut olla mielenkiintoinen haaste. Mä olisin halunnut näyttää teille niinku tasapelin, tai semmosen tosi, niinku, ei kun siis häviön, tai sit semmosen, että niinku sankaritarinan, että just voittaa, niin se olisi ollut siistiä. Mut okei, okay. Kiitos, että katselitte.